Hitin hittibiisi tulee tässä, se on To and Fro. Suburban Tribe, te menitte ekalla LP:llä suoraan ensimmäisellä viikolla top 30 ja Suomen virallisella top 40 LP-listalla. Miltä nyt tuntuu? No se tuntuu aika hyvältä itse asiassa, kieltämättä. Positiivisesti yllättynyt olo. Ette osannut odottaa tämmöistä menestystä 3 päivää sen jälkeen, kun levy on julkaistu. Ei todellakaan. Me ei kelattu missään vaiheessa, että me noustais listoille, että alettu tekemään tätä musaa sen takia, mutta sehän on vaan hieno nähdä, että homma alkaa toimia. Te olette tehneet nyt jonkun verran keikkoja, mutta ilmeisesti tarkoituksena on lähteä tekemään enemmänkin tässä lähitulevaisuudessa. Maaliskuun lopussa startataan ja huhtikuun mennään sitten dieseliä poltelle tuolla ympäri Suomen maata. Sehän on vähän. Mistä nimi Suburban Tribe? Siihen ei liity mitään mystistä ideologiaa, mutta kai se tulee jostain niiltä ajalta, kun meistä jokainen on asunut jossain lähiössä ja vedetty jopoilla ympäri Skoogea, mutta itse asiassa niitä meistä asuu melkein kaikki keskustassa, että sinänsä. Pitäisikö nimi vaihtaa Urban Tribes? No ehkä sen takia se on se sub otettu, että siinä on se kaksoismerkitys, että se myös tarkoittaa aliurbaania. Lista. 28. tämän viikon listalla on YUP:n Toppatakkeja Toledon terästä. Siellä 27 on yhden pykälän noussut Edu Kettusen Kaupparatsun koira.
26 on 6 pykälää ylöspäin noussut Pearl Jam LP.